punainen eestalaki. Kalamala punainen kivi. Seuraavana päivänä. Minä pudotit kiveen. Minun kivelle pudotit kiveen. Oh, like I understand what you are saying. Mitä noi on? Onko ne? Banaani. Granaatti. Moi. Kädet ylös, housut alas. Täältä tulee kivivaras. Mitä? Ole! Sinä et oikein oikein ymmärtää. Mitä? Mitä sä teet? Minun kirjat on. Kyllä minä otan. Etkä ota! Ai! Nyt tulee ruumiita. Katos vaan. Mitä tapahtui? Sinä heräsit. Kuka tämä muuttaa? Soitan joulupukin. Kyseessä. Kyllä vain. Tai sitten ne soitakaan. Seinät kaatuu päälle. Ei hyvä. Pikseli. Joulupukki ei ole koko. Miksi? Päin. Kuolin. Okei. Soita sille joulupukki. Ei tommosella voi soittaa joulupukki. Niin, mutta joulupukkihan vastaa puhelimeen joka päivä. Aina kello 8-10 asti. Ja ehkä joku päivä me voimme tavoittaa hänet jopa keskellä yötä. Ja sitten näistä... Mutta eikö se ole joulupukin kuuma linja? Odotas nyt. Sitten pääsemme eroon näistä hilseistä, joita tällä hetkellä leijuu. Mitä joulupukki voi tehdä hilseillä? Se on samppuota, se ei ikinä pese. Hän käyttää Head and Shouldersia. Tää? Sä käytät samppuota. Petturi! On pimeää. Hyvin pimeää. Jack ei pidä pimeästä. Ei. Tää. Kuka siellä nyt on? Sehän olen vain minä. Irma! Ja toinen nimi on... Annas kyllä arvaa. Onko se Petteri? Ai. Anna. Ne ovat niin... semmoisia yleisiä nimiä täällä päin. Ei. No mitä nyt? Sanoit jotain. Mä haluan tietää toisen nimesi, koska se on elämän tehtävä. Tietää nimesi. Kokonaan.
suusta ulos. Se on... Irmeli! Irmeli Kalle. Irmeli Kalle. Se on minun nimeni. Nyt minun pitää tappaa sinua. Ei! Mitä? Mitä sinä tuohon teit? Pysy kaukana! Pysy kaukana! Pysy. Hyvä tyttö. Mitä ihmettä? Muurahaisia. Ne on punaisia. Tai onko ne vihreitä? Taas humalassa tuli töihin. Aina pitää rahata pois töistä, ettei saa potkua. Aina huumeissa ja filmissä. Ei koskaan annat sekille yhtä. No niin. Kuku! Taas tuli luokka. Sinähän olet täällä yömyöhä liikkeellä. Minä päätin seurata sinua tänne syvälle metsään. Sekin stalkeri. Se pois. Minä tykkään sinusta aina. Koirani siepiä. Mutta entä jos minä haluan tunnustaa? Oho, puhelin soi. Niin. Ota. Kyllä on. Löytyy meiltä pelastuslenkaita. En minä tiedä missä ne on. Löi luurin korvaan. Niin, mihin minä jäinkään? Ai niin, minähän suorastaan rakastan sinun hiuksia. Hei, hetkinen! Mitä? Mitä sinä sanoit? Toistaisitko? No niin, tässä näin. Ole hyvä. Toivottavasti sinä pidät niistä. Hei hei. Jaha. Brum, brum. Poliiseja! Ei! Sattuu! Irti minun juksista. I can't let you go because I love you so. And like I care what I do with this ball, I shall throw it to all. Ei, se oli hyvä. Mitä te teette? And it's so purple like my mind. And I don't care if you don't like. Mitä sä aiot tehdä minulle? I want to... Minulla hiuksia. Oliko ne minun hiuksia? I don't care what they done with your hair. Mine is better than yours. Sinun hiukset on jauhissa. Yes, they are. Exactly you are. Sinä sitten höpö. Sinun hiukset paremmat kuin minun. Like I care. Bye bye then.
We shall meet again. Someday. I think. Like I can.